Moi. Miten luottotiedot tarkistetaan? Eli aina kun sä oot vuokraamassa asuntoa, niin aina tarkista vuokralaisen luottotiedot. Sano ne mitä tahansa. Ihan sama vaikka ne sanois, että siellä on yksi pieni merkintä ja sä oot päättänyt sen hyväksyä. Sun pitää silti tarkistaa ne luottotiedot. Koska siellä voi olla, että siellä on se yksi pieni merkintä, mutta jos siellä on vaikka 5 isoa merkintää, niin sun pitää tavallaan tietää, että se puhuu se vuokralainen totta. Ne pitää aina tarkistaa. Ja no mistä ne sitten voi tarkistaa? Sulla vuokranantajana on oikeus tarkistaa ne, ja sun ei tarvitse pyytää lupaa siltä vuokralaiselta niiden tarkistamiseen, mutta sun pitää ilmoittaa sille, että sä aiot ne tarkistaa. Ja kun sä meet niitä tarkistaa, niin silloin sulta kysytään siinä, se nettisivu kysyy, että mistä syystä sä oot tarkistamassa, eli ootko myöntämässä velkaa tai lainaa, ootko vuokraamassa huoneistoa, ja sä sitten tietenkin pistät vuokraamassa huoneistoa. Ja ne, luottotietojen tarkistamiseen on olemassa muutamakin paikka netissä. Esimerkiksi tämmöinen kuin Bisnode, siellä voi tarkistaa luottotiedot. Jos sä oot Suomen vuokranantajien jäsen, niin sä pääset niiden jäsensivuilta sitten sinne Bisnoden sivuille ja sieltä saat vähän edullisemmin. Olisiko joku 9,5 € ehkä tai 9,90 vuokranantajien jäsenenä ja muuten joku 13 € per kerta. Ja sitten, mitä mä itse käytän, on tämmöinen kuin RoboCapital, ne on semmoinen perintäfirma, mutta sä voit mennä sinne asiakkaaksi, ja niiden kautta sitten pystyt aika paljon edullisemmin tarkistamaan myöskin luottotietoja. Ja mä en siis, sun ei tarvi olla perintäasiakkaana, mutta sun pitää liittyä heille niin kuin asiakkaaksi, että sä pystyt käyttämään tätä luottotietojen tarkistuspalvelua. Niitä on pari muutakin paikkaa, mutta nämä on varmaan, tai tämä Bisnode itse asiassa on varmaan se yleisin, mitä on eniten käytetty. Ja sitten kun tulee tavallaan se raportti sieltä, niin siinä vaiheessa siinä lukee, että onko merkintöjä tai ei ole merkintöjä. Jos on merkintöjä, niin siellä yleensä lukee sitten, että mistä ne on tullut, ja niissä on olemassa semmoinen luottotieto, niin kuin luokitus, siinä näkyy se koodi, ja ne koodit voi googlettaa, niitä on ehkä joku 10, että missä se on tullut se merkintä. Mutta siis ihan helppo juttu, ja muista aina tehdä se.